tässä. Se on niin pieni. Ei, kato sitä! Kauhea! Miksi se pitää aina tappaa mut ihan siinä, kun mä oon just saamassa sen? Hello ja tervetuloa takaisin Kenan pariin. Mä olin saanut mun jouskarin, eiks niin? Oo, kato kun ne kaikki tuli mun ympärille. Jos et ole nähnyt aikaisempia jaksoja, niin käy katsoa niitä. Mutta tää on vähän sellainen ihalkaamme kaunista peliä peli. Ihanat animoinnit ja kaikki. Elikkä Meet Rushu in Forgotten Forest, elikkä tuolla, ja me ollaan tuolla, joten me ollaan aika kaukana, mennään vaikka tonne. Joo. Voi pelottava paikka, minne me tultiin. Kiva, kun tässä ei näy karttaa tai mitä, mutta täällä päin se oli. Hei, nyt me voidaan muuten ampua toi tuolta alas. Viimeksi meillä ei ollut jouskaria, kun me täällä käytiin. Täällä on hattukauppa. Onks meillä mitään uusia hattuja? On! Yksi hieno. Ei meillä ole rahaa siihen vai onko? Eiku on! Nyt jollain on se hattu. Noni, onks kaikilla nyt hatut? Noni, hyvä. Miten täällä on nää pelottavaa musiikkia? Tästäkö pitäisi päästä sisälle? Oho, tuolla on tommonen. We did something. Ja sit me painetaan tosta. Ja sit... No niin. I did it! Yeah. I'm smart. Not stupid. Smart. Oh, täällä meidän pitikin olla. Hyvä, mä löysin tänne. Ei ollut muuten ihan niin ilmiselvä paikka lopulta. No one knows the true age of these shrines. The people who built them have long been forgotten, but their work still remains. Watching over the forest like ancient guardians. Silti sä puhut aika hiljaa. Taro's spirit has corrupted the shrines and sealed the entrance to the guardian tree. I can feel Taro's presence there. Okei, me etsitään vielä sitä veljeä. I've marked the shrine locations on your map. Thank you, Rusu. I'll work to clean the shrines. Tää meidän päähenkilö Kena, niin se on vähän liian tunnollinen. Siinä ei ole silleen mitään tavallaan luonnetta, se vaan on semmonen. Minun täytyy tehdä tämä, koska minun isänikin oli samanlainen. Ja minun täytyy olla samanlainen kuin isäni. Et siinä ei ole mitään luonnetta, se vaan on. Hello. Noniin, aukaskaa. Eiku siis, nostakaa se ylös. Hienosti tehtyy. Täällä pitää käydä juttaamassa, että me saadaan deme auki, että me voidaan tulla tänne helposti uudestaan. Me saatiin lisää karttaa auki. Me pitää käydä siis tämmöisissä shrineissa, eli joku alttarin tyyppinen asia. Ja sitten tuolla on joku Taro's love, joku Taron salarakas. Löydetään tuolta. Mä näen tällä maskilla noita paikkoja kans. Interesting. Mitäs asiaa sulla vielä olisi, jos mä juttelisin sulle? Taro often came with me to care for the shrines. He loved the ancient trees that grow here. I've marked the shrine locations on your map. Ai kiitos. Tässä me tälleen tallustellaan. Minne me mennään. Täällä on ainakin jotain, mitä voi tehdä. Meidän pitää puhdistaa tämä paikka tuosta punaisesta mömmöstä. Siellä on jotain. Ne voi kantaa sitä. Okei, minne me halutaan tätä kantaa? Tänne me halutaan se viedä. Noin. Sainko mä sen tehty? Sain! Nice! Hyvä! Tadaa! Puhdistettiin tämä alue. Nyt me saatiin vielä tommonen tuohon. Säkin tulit tänne. Mitä sä osaat teleportata tolleen? Toisaalta mekin teleportattiin niillä kivillä. Hello? Okei. Their stones are buried deep. Connected to the flow of energy beneath the ground. Okay. You spooky looking. Spooky looking. Tänne päin, sinne, joo, ja boom. Boom. En edes nähnyt mitä tapahtui, mutta mitäs täällä tapahtui? Te voitte taas nostaa tota. Näin. Pääsinkö mä nyt tonne? Pääs. Kiitos. Okei, nyt me ollaan täällä ylhäällä. Hello taas, pöllösetä. The guardian tree was burnt out by fire, but it lives on. Okay. Its roots run deep, connecting it with the ancient shrines. Clean the shrines and the door will open. Okay. Mä olisin voinut arvatakin, että mun pitäisi putsata täällä, joo.
mitäs noi on? Oliks nää jotain herkkuja? Olkaa hyvä! Oho, hui! Kylläpä te soittane nopeasti. Pelottavaa! Miks ette te syö kaikkia paiksia tolla lailla? Tuollakin on jotain. Mitä se teki? Me saadaan uusi ystävä! Welcome to the Papana family! Noni. Mitäs täällä? There are several worn fishing baskets here. A simple design but effective. Okei. Okay. Oho. Mikä toi on? Cutscene. Elikkä nää oli täällä kalastamassa. Okei. Okay. Nää on tosi nättejä nää animointityylit. Animointi-ihmisten pitäisi tehdä enemmän pelejä. Jaa, okei. Ne on kalastellut täällä, selvä. Mikä toi on? Se liikkuu. Liikkuu tonne. Okei, me päästään täältä jotenkin tonne. Joo, tänne päin pitää mennä. Selvä. Mitäs me täällä tehdään? Lähetään kiipeille taas. Täällä on jotain. Mikä tämä on? Rahapussi. Found a spirit mile. Okei. Okay. You have found something that belonged to villager. Return it to their house in village. The location is marked on your map. Okei. Okay. Eli me löydettiin jotain, mikä on niiden kyläläisten. Ei sillä, että me oltais viety niiden kylästä kaikki. Ja että ne olis meidän omissa taskuissa ne kaikki. Mutta ei sillä väliä, kunhan me viedään just tämä nimenomainen takaisin. Nyt meillä on tee. Me voidaan kutsua hissi. Sieltä tuli hissi. Sitten toiseen suuntaan. Sitten tässä on tommonen kukka taas. Oho, tuolla on tommonen isompi. Oho! Au! Ai, siellä on lisää tyyppejä, jotka heittelee noita. Ei! Tää on ihan hirveän epäreilua. Okei. Okay. No nyt me saatiin se auki, kun me tapettiin noin kaikki. Selvä. Noin. Jee, mä sain sen tehtyä. Mitä sitten? Hei, pöllöhöpö tuli tänne. Ai, pöllöhöpö. Some believe the shrines represent guardians of the forest. From up here. It's easy to imagine them watching over the land. Okei. Okay. Jaha. Mitä sitten? Nyt me tultiin tien päähän. Selvä. The children in Taro often fished in these streams, in the stillness of the forest. I can almost hear their voices. Kauhean deep tyyppi. Taro and his siblings felt safe in these woods. You taught them well, Ruthu. Oi voi. Miksi meillä on näin paljon isompi pää kuin sulla? Jaa. Me ollaan viisaampia. Täällä on joku tämmönen portaali. Mitäs asiaa sulla on? This leads to the lantern cave. A relic must be there. But we'll need something powerful to break through. We need something powerful. Nyt me päästään tonne. Nice! Whee! Ja avataan tää vaikka. Long. Oh, uusi maski! Oho! Moi! Melting snow from the mountain shrine feeds these streams. The waters here are sacred. Varmaan tänne päin. Oh no! Siellä oli hirviöitä. Aika isokin. Ui, sä oot vähän pelottavaa jopa. Kauhean sun miekat! Mulla on vaan tämmönen keppi. No sä voit vähistellä! Kamalaa! Joo, hirviää! Wop! Wop! Wow! Wow! Apua! Apua, se on niin pienellä entulla nyt! I'm gonna die! Ei, sitä ei. Se oli niin lähellä. Okei. Eventually. Se on niin pienissä! Ei, kato sitä! Miksi se pitää aina tappaa mut ihan siinä, kun mä oon just saamassa sen? Much later. Mä saan sen!
Miksi noi papadat ei voisi auttaa useammin? Sentään mä en nyt miettinyt mitään taktiikoita, koska tää on vaan... Taktiikka on hakkaa ja paljon. Ja väistä. Mitä nää on? Aiku cute. Ahaa, toi on Taro. Ne on ne pikkupojat. Aa. Jättikö se tähän jotain niille? We leave offerings at the guardian tree, asking it to protect the ones we love. Okay. Taro left this for the children. He must have been so scared when he lost them. Onpas toi hiljainen. Many of the offerings here were placed by the first village leaders. Skilled hunters who use spirit energy to create powerful weapons. I'm sure the guardian tree won't mind if we use them to help Taro. Aha. Me saatiin jotain uusia aseita vai? Uhuh. Food offering. Nice. Eli nyt meidän pitäisi mennä tonne. Niin, nyt me ollaan täällä. Aaaa! Heti tappelu. Toinen! Hirviö! What are you? Wop, wop, wop! Noin! Osui itteensä, haha! Oh my god! Nyt mä kyllä hakkaan jo kovaa. Se heilaa itteensä! Kauhea! Au! Aaaa! Hei, mä sain sen akalla! Ihanaa, ettei tässä tarvinnut olla niinku... Riidellä hirveän kauan. Mulla olisi mennyt niin hermoon. Ai vitsi. Okei. No, pöllötyyppi, kiitos avusta. Mestari. I don't know what corruption waits for you in the Lantern Cave, but I suspect Taro's spirit will fight to the end. No, mitä siellä on? Oho, sä avaat meille oven seis. Okei. No olipas hieno laukaus. Mä olisin voinut tehdä ton jekin näin. Tai sit sillä oli joku hienompi keppi, jota se ei halunnut antaa mulle. Omi kaikki aseet itselleen. Sanoi, että siellä oli hienoja aseita, eikä antanut mulle. Mitähän täällä on? Kivi! Eiku siellä kiven alla oli joku? Oh no! Welcome to the Papana family! Jee jee. Sullekin varmasti löydetään hattu. Etsitään veli, etsitään veli. Eh? Mikä toi on? A fox symbol is marked on this old camping gear. Oh. Oh, me saatiin siitä muisto. Menipäs kauas. Okei. Okay. Ei mitään hajua. Hello! Nyt on toinen päivä, mutta mä jatkan tätä tästä vielä, koska tää video olisi jäänyt liian lyhyeksi, mutta siis mä vaan tarkistelin tota mun konetta, ettei se nyt räjähdä, niin mun piti laittaa vähän grafiikkoja pois päin, koska en mä tiedä. Tää peli vaan ei, mun kone ei tykkää just tästä pelistä. Jatketaan! Hyvä, hyvä, hienosti! Ja nyt me saatiin tähän tää, niin me saadaan vähän siivottua tota sotkua tästä ympäriltä. Täällä onkin ihan hirveästi tätä siivottavaa. Täällä on lisää hirviöitä. Kiusaaks me sitä? Joo. Hyvä, hyvä. Tästä pääsee takas alla. Ylös myös, jos me mennään tänne. Ui! Oh no! Ai, tää oli tämmönen. Ei muuten päästäkään takas ylös. Mikä paikka tää on? Onks tää joku easter egg, minkä mä vaan huomasin? Vai oliks meidän tarkoitus kulla tänne? Tänne me ei kyllä pitänyt tulla. Missä mä oon? Ai! Täällä on bossi! Mä oonkin tosi hyvä teidän kanssa. Tässä mä oonkin seuraat 3 tuntia, mä tiettyn tosi hyvä. Sä oot kans semmonen, jota pitää vaan väistellä. Mikähän juttu tässä on? Pitääks mun vaan hakkaa kovaa? No niin, rip. Mä en kuollut vielä! Ei! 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 Hui kauhea! Miten mä voin saada lisää marjoja? Eiku siis... Tuli mieleen marjoja, kun tossa oli marjoja, mut siis...
Miten mä sanon elttiä lisää? You gonna die now. Wow! Noni! Mä sain käyttää ihan siinä ihan viime jättäjä esillä, että ois ennen käynyt sillä. Hei! Oliks toi mun toka vai kolmas kerta vasta, kun mä kokeilin edistystä sekin? Ai voi. Oho. Toi hehkuu niinku meidän maskikin. Okei. Me saatiin maskiin jotain. Free taro. Use the relics to free taro. Okei. Lantern. Selvä. Me jotenkin pelastettiin joku henki asia. Varmaan. Ehkä. I don't know. Mä haluaisin tavallaan tietää, miten täältä pääsis muutenkin pois, mutta samaan aikaan mä voisin kyllä vaan käyttää teleporttereita. Okei. Oho! No niin, mitä mä sanoin? Ai, tää pitää viedä jonnekin. No viekää se vaikka tonne, en mä tiedä mitä sillä tehdään. Mä olin nostamassa tota kiveä, mutta se pitää laittaa siihen päälle. Ähähä. Näin. Mitäs nyt? Me vaan fiksattiin se. No niin. Mä mietinkin, että miksi tää ei voinut. Hyvä, hyvä. Menipä se kauas, what? Mitä jytä? Okei, I guess it's fine. Joo. Yeah. Mieluummin mä tolleen teen kuin tappelin, I guess. I found Taro's lantern. He must have lost it searching for the children. Okay. Bring the relics to the fallen tree. It's time to help Taro find peace. Okay. Selvä. Jätetään tää jakso tähän. Kiitos tosi paljon, kun katsoitte videon ja toivottavasti tykkäätte Kenasta. Jos haluat sun piirustuksen videon loppuun, niin katso videon kuvauksesta ohjeet. Mutta joo, me nähdään seuraavassa videossa silleen, joten bye bye!